tiivistyskorjaukset, voiko näitä parantaa, voiko joku mennä pieleen vai miten edetään? Jos me katsotaan tätä kohdetta, niin tämähän on tehty tällä tavalla, että tavoitteena on ollut saada ilmavuodot kuriin ja niin kuin näkyy, tänne on jätetty muovilaatat, vinyylikvartsilaatat paikalleen ja todennäköisesti ainakin tuolta taustalta paistaa vähän musta liima. Eli täällä todennäköisesti on asbestiliima, jopa laatassa saattaa olla asbestia. Niin tässä on valittu tämmöinen tiivistystapa, että etteihän se ilman tiiveys parannu sillä, että vedetään tuo liitos kiinni sieltä pelkästään. Ja nyt tässä on tiilipinta. Tämähän ei ole kaasutiivis, vaan tässä on nimenomaan tavoiteltu sitä, että saadaan se ilmavuoto kuriin. Jos taas puhdas tiilipinta, sitten meillä olisi pieni ongelma tässä, että se tiilisaumat ja pienet halkeamat, mikrohalkeamat, mitä tuolla tiilisaumoissa on, niin ne tahtoisivat vuotaa läpi joka tapauksessa. Eli se vähintäänkin vaatisi sen tiilipinnan maalauksen. Se ei välttämättä vaadi mitään niin kuin tämmöistä hermeettistä kalvoa siihen, vaan yleensä tämmöinen normaali sisämaalikin auttaa siihen, että ne mikrohalkeamat saadaan kuriin sieltä ja ilman pitävyyttä saadaan parannettua. Että täysin 100% kaasutiivistähän näistä ei oikein saa. Mutta sitten jos mennään siihen, että miten me parannettaisiin tätä vielä. Täällä on käytetty jotakin liimamassaa. Silikoniahan näissä ei pidä käyttää, eikä tetramassoja, vaan joku polymerimassa, mikä varmasti tarttuu noihin pintoihin. Ja yksi ehkä semmoinen niin kun, yksi sellainen tärkeä asia, mikä näissä on sitten, että jos halutaan niin kun viimeisen päälle tiivistä pintaa, niin se vaatisi sen, että nämä liitospinnat joko tasoitetaan, liimat poistetaan tuolta vinyylikvartsien alta ja laitetaan puhtaaseen betonipintaan, primeroidaan ja tehdään sen valmistajan ohjeen mukaan huolellinen tiivistys. Ja jos näissä käytetään semmoisia tukikankaita, tämä massa on itse asiassa laitettu sillä tavalla, tukikangasta ei ole, vaan tässä on paksu kalvo laitettu, niin näissä kankaissa on monesti se ongelma, että se näiden tiilisaumojen kohdalta tahtoo jäädä pikkasen pussille, vaikka sen kuinka huolellisesti laittaisi sinne paikalleen. Niin sitten näihin saumojen kohtiin tahtoo jäädä semmoisia ilmaonkaloita ja sen takia monesti, niin, että me saadaan hyvä tiivistys tehtyä, niin tarvitaan semmoinen tasainen pinta sille. Sitten jos me kiivetään vähän tänne ylemmäs, niin täällä on hyvä esimerkki siitä, että katsotaan vaikka tänne ikkunalaudan alle. Niin hyväkään tiivistys, niin se on yhtä hyvä kuin heikoin lenkki. Ja nyt huomataan se, että täältä on suora ilmayhteys tuonne seinärakenteen sisään. Eli ikkunalauta irti, samalla tavalla tiivistys täältä, kierretään tuolta alta ja liitetään se tonne. Itse asiassa tässä rakenteessa se on tehty niin, että tämä oli pikkuinen tämmöinen hämäys teille. Mutta hyvä esimerkki sinänsä. Ja sama mitä tuossa äsken aikaisemmin katsottiin nuo sähkörasian liitokset. Tässä voi katsoa sen taas. Esimerkiksi tämä nurkka. Massaus tehty kotelon päälle. Koteloa ei ole irrotettu tiivistyksen aikana. Eli tuolla on sellainen paikka, joka täytyy tarkastaa ja katsoa. Et mikäli sä haluat, että tiivistys onnistuu, sun on oltava huolellinen. Joka kohta täytyy katsoa ja miettiä se, että miten sä teet sen mahdollisimman yhtenäiseksi. Kaikki liitokset. Ja sitten kun me mennään tähän ylös, täällä on tämmönen perinteinen hieno lastulevyrakenne. Ja edelleen tästä liitoksesta tänne on laitettu liimamassa. On pyritty nyt rakennetta tiivistämään. Ja seuraava ongelmapaikka on sitten tuolla ylhäällä. Millä tavalla se liitos on toteutettu. Ja tässä me ei nyt yllätä aukaisemaan, mutta avataan se tuossa kohta ja kurkataan tuonne alakattolevyjen päälle, että millä tavalla se liitos on onnistunut siellä. Nyt avaamme salaisuuksien kammion. Eli alakattolevy, ja tästä mä näytän sitten kohta vielä yhden toisen jutun näistä alakattolevyistä huomioitavia juttuja. Eli tsalaa. Niin kuin näette, mitä äsken sanoin, että yksikään liitos ja tiivistyskorjaus, se on yhtä hyvä kuin sen heikoin lenkki. Eli seinärakenne on yläosastaan täysin auki ja tiivistämätön.
Eli tällä hetkellä seinärakenteen sisältä kaikki kulkevat ilmavirrat, ne kulkee nätisti täältä alhaalta seinärakenteen sisältä ja sitten se kulkeutuu täältä tänne sisätiloihin. Eli nämä on tärkeitä, mutta niin kuin näette, levyrakoja on vaikka kuinka paljon levyliitoksia, rimoja katossa, isoja rakoja. Eli tässä vaiheessa on niin hyvä esimerkki siitä, että miksi tiivistyskorjaukset maksaa niin paljon, miksi niissä on niin paljon työtä. Tämä on tämmöinen hyvä esimerkki siitä. Edelleen vielä tästä, mistä äsken lupasin kertoa, niin sisäilmakorjauksen yhteydessä. Nythän meillä on, kun meillä on tiivistyskorjaus tehty, niin mitä tämä niin kuin käytännössä tarkoittaa, niin on se, että se ilmavirta, joka me on blokaattu alhaalta, niin se tavallaan kiihtyy, eli pienempi rako, sen kovempi virtaus. Ja niitä ilmavirtauksia, nytkin tässä huomaa, että täältä virtaa ilmaa, viileitä ilmaa ihan selkeästi tänne alaspäin. Ja mä alakattolevystä näytän sen, että mineraalivillat on aika semmoinen yleinen asia, että niistä tulee ongelmia sisäilmaan. Ja akustiikkalevyt on hyvä esimerkki siitä. Jos katsotaan, meillä on hyvä siisti pinta, kuidut sidottu. Sitten meillä on päädyt, nämä on pikkasen auki. Mutta se taustapinta onkin, siellä on pelkästään tämmönen, mitähän tää on niin kuin lasikutukangasta tässä päällä. Ja nyt jos mä teen silleen, että mä pikkasen tätä taputtelen, niin mä näen tässä niin kuin valossa sen, että millä tavalla siitä irtoaa sitä villakuitua jatkuvasti irti. Eihän tätä niin kuin jokainen ole taputtelemassa tietenkään tuossa katossa, mutta ilmavirta irrottaa koko ajan sitä kuitua tästä. Ja nyt kun se ilmavirta kulkee tuolla alakaton päällä, niin joka ikinen rako tässä katossa, kaikki läpiviennit tonnekin kattoo, kaikki ilmanvaihdon liitoskohdat, seinärakenteiden liitoskohdat, niin siellä se puhaltaa villakuitua tänne ilmaan. Ja katsotaan myöhemmin sitten vielä, että millä tavalla me saadaan ne villakuidut kiinni, mitä siellä teillä sisäilmassa ja laskeutuneilla pinnoilla on. Mineraalivillakuitujen tarkastaminen pinnoilta pystytään tekemään esimerkiksi aluksi arvioimalla niin, että katsotaan sivuvalon kanssa tasopintaa ja tässäkin näkee, että siinä on tuollaista pientä kuitua, se kimaltelee noin. Ja tästä pinnalta me voidaan ottaa esimerkiksi keeliteippimenetelmällä näyte. Esimerkiksi nyt tässä vaiheessa me joudutaan arvioimaan sitä, kun me ollaan ensimmäistä kertaa paikan päällä pitkäaikaisesta pölystä. Me ei tiedetä nyt, miten kauan tämä pöly on tähän laskeutunut. Mutta kun me otetaan pitkäaikaisesta pölystä se keeliteppinäyte, niin me saadaan heti kiinni se siitä, että onko täällä niin kuin jossain vaiheessa tullut jotakin kuitua pinnoille. Ja kun me lähdetään arvioimaan sitten taas oikeita raja-arvoja keeliteipistä, niin me suoritetaan pinnan putsaus. Me monesti jätetään vielä tällainen pleksialusta siihen paikalleen. Odotetaan 2 viikkoa, pöly laskeutuu rauhassa, paikka merkitään hyvin, että ketkään ei koske siihen pintaan. Ja 2 viikon päästä painetaan keeliteippi kiinni, otetaan irti, lähetetään laboratorioon ja laboratorio arvioi sitten mikroskoopilla sen, että minkälaisia kuitumääriä siellä on. Ja mistä niitä kuituja yleensä tulee? No äsken katsottiin se video siitä, että esimerkiksi alakattolevyt on yksi semmoinen hyvin yleinen paikka. Toinen on rakenneliittymät. Silloin kun rakenneliittymät vuotaa ja rakennuksessa on mineraalivilla eristeitä, niin mineraalivilla kulkeutuu siinä vuotoilmareittien mukana sisäpinnoille. Ja yksi iso asia on myös ilmanvaihto. Et ilmanvaihdossa on äänieristeitä kanavissa, kammioissa ja varsinkin vanhemmat ilmanvaihtojärjestelmät on sellaisia, että niiden kuitusuojaus on puutteellinen ja sieltä se pikkuhiljaa koneen käynnissä ollessa puhaltaa, kone tärisee ja se puhaltaa irti sitä kuitua ja kuljettaa sen sitten sisäilmaan. Nämä äänieristeet näissä kanavissa on aina suodattimien jälkeen, eli se pääsee vapaasti kulkeutumaan kanavistoa pitkin sisäilmaan ja sitä kautta se vaikuttaa. Ja yleisimmät oireet, että sä voit arvioida sitä, että voiko tässä olla kysymyksessä mineraalivilla kuituongelma, on ihon oireet, poskipäillä pistelyä, ylähengitysteissä yskitystä, poskiontelon ärsytystä ja erittäin yleinen yksi asia on silmien kirvely ja punottaminen. Jos sulla on näitä oireita, eli kasvojen pistelyä, kutinaa, kevyttä ihottumaa, silmien kirvelyä, ylähengitysteissä, varsinkin täällä ihan
poskionteloissa muissa semmoista pistelyä ja muuta epämääräistä. Ja jos ne oireet on niitä pääoireita, niin hyvin todennäköisesti siellä on kuituongelma. Ja noilla aikaisemmin mainitulla menetelmillä ne saadaan kiinni. Tässä oli tiivistyskorjauksesta muutamia pääpointteja. Eli huomioi sellaiset asiat. Mikä on sun tiivistystyön tarkoitus? Haluatko hermeettisen kaasutiiviin rakenteen, joka on erittäin vaikea tehdä, vai haluatko sen vaan, että pysäytetään ilmavuodot? Mitä sun pitää tehdä? Tarkista rakenne, uskallatko sä tiivistää, pystytkö sä tiivistämään sen, käytä ammattilaista, tee hyvät suunnitelmat, valikoi hyvä urakoitsija ja muista valvoa ja laadun varmistus. Esimerkkiainetutkimus, josta tulee vähän ajan päästä uusi video.